No niin, morjens. Ajattelin, että puhutaan vähän koneistetusta kullanhuudosta, millä tietenkin tarkoitetaan nyt sitten käsinkaivuuta, mihin on rakennettu kaikennäköisiä apuvälineitä. Tietenkin koneistettu kullanhuudo itsessään on ehkä minun oma termi vaan tälle asialle, koska se on vähän vitsi. Tai ainakin minun mielestä se on vähän vitsi tuo termi. En tiedä mikä se oikea termi, jos kai se ihan tavallista käsinkaivuuta on koneavusteisesti tai jotain. Mutta joo. Tämä koneistettu kullanhuuhdonta tulee mulle siitä, että kun me opiskelin koneistusta ja rakentelin näitä koneita, niin sieltä taisi joku opettaja mainita, että täällä koneistetaan kullankaivuuta. No joo, miksi me tehdään näitä koneita ja tämmöisiä vermeitä sitten, vaikka tämmöiset perusrännikki pelaa ihan hyvin? No, yleisin argumentti, joka kuulee, on se, että halutaan tehdä laite tai niin pesusysteemi, johon voidaan mättää maata, ja se lajittelee ja hoitaa kaikki isot kivet silleen, että ei tarvitse välittää yhtään, mitä siellä tapahtuu. Eli toisin sanoen isot kivet ei jää ränniin kiinni, koska ränniin syötään vain tietyn raikkoon hiekkaa. Ja tämä on ihan validi pointti kyllä. Ja toinen tietenkin on vielä se, että jos niitä raikkokoja jaetaan tai saa tarvitseksi pieneksi, niin saa myös se kullan jäänti siihen ränniin optimoitua niin, että se on erittäin tarkka. No joo. No itsehän me tein tämän homman sen takia alun perin, että me opiskelin koneistusta ja mulla tuli tilaisuus rakentaa näitä koneita siellä. Ja ensimmäisen vuoden muistaakseni aikana mä rakensin rumpuseula ja sitten päättötyönä tai opinnäytetyönä niin rakensin tuon hihnakuljetti, mistä itse asiassa on muuten tämän videon linkeissä niin linkki tuohon siihen tekstiin, jos joku haluaa katsoa ja lukea sitä. Se on ihan mielenkiintoinen, vähän historiaa havinaakin siellä. Aika paljon tekisin eri lailla nyt, mutta silloin mä olin vielä tyhjä. Nyt mä oon paljon viisaampia asioissa, niin joo. Ja nythän sitten tilanne on tämä, että siellä tontilla ei ole yhtään, tai no itse asiassa siellä on yksi rumpuseula vieläkin, mutta se ei ole varsinaisesti minun. Mutta tässä kuvassa näkyy, mitä minun rumpuseulta, no okei, se itse rumpuseula, rumpu on tuolla kuvassa vasemmalla, just pikkusen näkyy. Mutta niistä tuli lopulta vain romuirauta, me totesin, että ne ei auta minun touhuissa niin paljon, että me näkisi vaivaa ylläpitää tai huoltaa tai parantaa niitä ainakaan siinä muodossa, missä ne nykyisellään on. Ja siihen syy lähinnä on se, että ne on liian raskaita, ne vaatii sähköä, ja joskin sitä mulla on kyllä, mutta se tuo aina omat kikkailunsa. Muun muassa toisen tyyppisen polttoaineita tarvii olla, koska perustyömaa pyörii ihan hyvin pelkällä bensapumpulla, tai siis bensiinikäyttöisellä vesipumpulla. Ja niissä oli myös paljon kaikennäköistä asiaa, mikä voi mennä vikaan, ja se oli todella innoittavaa luottaa siihen, että ne toimii ja on käyttökelpoisia. Sen sijaan pätkän ränniä, niin siinä ei ole ensimmäistäkään liikkuvaa osaa, niin se on aivan äärimmäisen kestävä ja luotettava laite. Ja näin pitkäsyksynä jälkeenpäin mulla on jäänyt vaan sellainen käsitys siitä, että se oli vähän turha homma, ainakin Lemmenjoella. En nähnyt pointtia siinä. No, jos aletaan purkamaan tätä koko hommaa sitten palasiksi, eli siis tarkoittaa sitä, että mitä kaikkia komponentteja tähän niin koneistettuun kullanhuuhdontaan oikeastaan kuuluu ja siihen ajatusmaailmaan, miten me sitä ajattelin ja mikä on ehkä hyvä teidänkin alkaa miettimään, jos rupeatte näitä vehkeitä rakentelemaan, että mitä kannattaa miettiä. Tai siis tämä on vaan minun näkemys, mitä kannattaa miettiä tässä, mutta me on ehkä jonkun jäljellä toivon mukaan tässä, niin katsotaan. Elikkä, mitä elementtejä kuuluu tähän koneistettuun kullanhuuhdontaprosessiin? No meillä on luonnollisesti ensin se kaivaja, joka mättää maata lapiolla tai pukkaa kärryllä, tai no yleensä se on se lapio siellä muodossa tai toisessa, kuitenkin se operaattori, joka siirtää sitä soraa. Sitten meillä on se pesukone. Tässä muuten näkyy kuvassa vielä viimeisimpänä vuosina, kun minun rumpusella oli käytössä, niin tuossa on se konfiguraatio. Ja viimeisenä meillä on tietenkin lopputuote, eli kulta. Ja lähdetään katsoa, että mitä nämä oikeastaan nyt meinaa sitten. Niin meillähän aletaan puhumaan tämmöisestä konseptista, että
kuinka paljon maata me onnistutaan runnomaan sen tuon koneen läpi, kuinka tarkasti me saadaan otettua siitä talteen kulta. Ja näin meillä syntyy tämmöinen ikään kuin tuotto. Me tein tuohon tommosen hyvin matemaattisen näköisen kaavan, mutta se oli vaan lähinnä huvituksen vuoksi siinä, mutta siinähän on esitetty tälleen, että grammaa per kuutiometriä kertaa, kuinka monta kuutiometriä se käsittelee tunnissa kertaa j-kerroin, joka on totta kai vähän vitsillä väännetty tähän nyt, niin kuinka tarkasti sinun pesulait ottaa talteen on se, kuinka monta grammaa tunnissa, jonka se voi kertoa vielä euromäärällä, niin saat niinku tuottoa. Jos sä tälleen lähdet sitä ajattelemaan, niin sulla on aika hyvin palasteltu nämä elementit tähän. Toki tuosta tuotostahan pitää sitten lähteä miinustelemaan asioita, polttoaineet ja kaikki semmoiset. Mutta niihin meidän varsinaisesti ihan hirveästi koska mitä on katsonut noita ihmisten pesukoneita, niin ne on hyvin erilaisia, on hyvin eri kokoisia, hyvin erilaisilla tekniikoilla toimivia. Ja joo, jos katsotaan tarkemmin vielä näitä elementtejä, niin grammaa per tuntia, tai siis time, eli aikaa, niin tämähän on ehkä se kaikkein, miten sanotaan, tämä on se ajavin tekijä tietenkin, suora mittari ja joo, siitä ei ihan hirveästi sanottavaa ole kyllä, että se on aika itseselvyys, että tämä on se lopputavoite nostaa mahdollisimman korkeaksi tietysti. No sitten tämä käsittelytarkkuus, tämä on myös semmoinen jännä argumentti, jota käytetään tässä koneistetun kullanhuuhdonnan keskustelussa, että puhutaan, että sillä saadaan tosi tarkkaan kaikki talteen ja minä itse epäilen, että hyvällä perusrännillä, jos ensimmäistäkään liikkuvaa osaa ja vähän pienellä vaivalla, niin se saat ihan sen saman verran talteen. Ainakin tässä mittakaavassa, niin semmoisen merkittävässä mittakaavassa, mitä lapiomies voi tehdä. Se on minun mututuntuma tästä ja miettisin sitten sitä, että onko se kaikki vermeet sen arvosta, että sä saat ehkä 1% enemmän talteen. Tai 2% enemmän talteen sitten muutamasta grammasta tai muutamasta 10 grammasta. Tietenkin mitä enemmän sinun kaivos tuottaa, niin sittenhän sitä tärkeämmäksi nämä asiat tulee. Mutta että, joo, se on asia, jota kannattaa miettiä. Missä kulkee se järjen raja siinä? No sitten, tämä on ehkä minun mielestä taas tärkeä ja se ehkä näkyykin vähän noissa minun tavassa kaivaa, sanotaanko, että kuinka monta kuutiometriä pystytään käsittelemään, ja tuolla on nyt suluissa tuo grammaa kuutiometriä ajassa, koska nyt mä ajattelen kuutiometriä. Ja lapiokaivajan suurin heikkous on minun mielestä tämä, että meidän rännin kapasiteettikin, tuommoinen 15-senttinen ränni noin 300-400 litralla vetää muistaakseni teoriassa 200 kuutiometriä jotenkin tunnissa maata. Toki se täytyy olla silloin aika lailla tasaista sörrää ja hyvin silleen näin. Mutta niin kuin pointti on kuitenkin se, että se pystyy teoriassa käsittelemään niin paljon maata, mitä sit voi ikinä lapioida sinne. Joten me on niin kuin ajatellut sen niin, että okei, tämä on niin kuin ainoa asia, mihin kannattaa panostaa, koska meillä on se yksinkertainen ränni jo. Pystyy tuottamaan sen kapasiteetin meille, millä me saadaan käsiteltyä kaikki maa, mitä me ikinä saadaan tungettua sinne. Paitsi tietenkin ne kivet. Ja sitä varten yleensä me pyöritään työmaata 2 ihmisen voimin. Toinen on koko ajan sillä perällä siivoamassa ja levittämässä perämaita ja poistamassa kiviä, jotka jää kiinni, koska niitä jää ainakin minun systeemissä aika usein kiinni. Ja lähinnä johtuu sitten, koska me en hirveästi välitä, mitä me mättään sinne ränniin. Mulla on kova luotto minun ränniin. Ja niin joo, tässä vielä tosiaan viitataan nimenomaan nyt siihen, että tässä kuutiomäärässä siihen, että mikä on se kapasiteetti sieltä maasta siihen ränniin. Ei just siihen tämä edelleenkin 200 kuutiometrin tunti juttu liittyy, että siis nimenomaan liittyy siihen paljonko se lapiomies pystyy siirtämään ja se yleensä ei ole kauhean iso määrä. Ja mutta minun hypoteesi on, että se on myös se paras paikka optimoida sitä tilannetta. Ja sen takia esimerkiksi nuo rumpuseulat itsellä vähän ahistaa,
koska ne on usein tosi korkeita, joka tarkoittaa sitä, että sun täytyy nostaa korkealle sillä lapiolla tai pahimmassa tapauksessa kärjätä pitkän matkaa sitä maata. Ja sen jälkeen, kun sä oot tehnyt sen, niin sulla tulee sieltä rumpuselon päästä kiveet, niitä pitää olla koko ajan niin tyhjentämässä ainakin semmoista, mitä me käytiin, niin se oli myötään koko ajan tukossa. Mulla on niin kivinen maa. Ja olettaisin, että se on aika samanlainen ympäri Lappia, kuvittelisin ainakin. Ja se ei tuntunut opettamaan sitäkään asiaa niin yhtään sitä, että se oli ihan sama, käytitkö sitä rumpuseolaa vai rännitikö suoraan. Kuitenkin sinun piti juosta koko ajan siellä mättämässä näitä kiviä pois siltä perästä, joten sekin tuntui ihan tyhjänpäiväiseltä. Mutta yksi ainoa, minkä mä oon nähnyt, mikä on tähän mennessä vaikuttanut järkevältä, on ollut oikein tämmöinen täryseula. Ja itse asiassa mä laitan tuonne alle kommentteihin tai sinne tarkoitan siihen kuvaukseen niin linkin tämmöiseen ruotsalaisen, terve vaan sulle, täryseulaan, jossa minun mielestä on paljon potentiaalia. Että se vois, koska siinä on yksi semmoinen asia, mitä ei rumpuseulassa ole. Ja se on se, että se on tosi matalan profiili, joka tarkoittaa, että se saa tosi alas ja lähelle maanpinnan tasoa. Ja jos se laitetaan oikein näppärästi, jos se pystytään rakentamaan montun, niin saat sen jopa niin, että se tiputtaa kivet suoraan takaisin monttuun. Sehän on aivan mahtavaa. Se murehtii niistä oikeastaan vasta siinä vaiheessa, kun on totaalinen kaos päällä tai katastrofi päällä. Ja kun se kuitenkin seisot siinä sen kivikasan vieressä jo valmiiksi, niin se kuulostaa minun mielestä niin kuin hyvältä idealta, sitä kannattaisi jatkoa kehittää. Valitettavasti me ei nyt muista sinun nimeä, mutta me laitan vaikka tähän kuvaan johonkin sen näkyville. Mutta joo, mennäänpä eteenpäin ennen kuin karkaa tämä juttu totaalisesti käsistä. No niin joo, tässä nyt oikeastaan kertaan tuota äskeistä, mitä mä sanoin, että minun mielestä se on maansiirtokapasiteetti on se tärkein. En välitä niin kauheasti siitä tarkkuusprosentista, koska mulla on jotenkin semmoinen epäilys, että jos me saamme rännin ottamaan prosentin tai 2 tai 5 paremmin kultaa talteen, mutta kun me pystyn sen tavallaan, jos me uhraan sen saman vaivan, tai no se kuulostaa vähän oulta silleen, että vähän riippuu tietenkin kuinka vaikea se on saada se muutama prosentti paremmaksi se rännitys, mutta mä tykkään sijoittaa enemmän siihen maankäsittelymäärään. Sitten jos tosiaan ehkä kävisi tämmöinen juttu, että alkaisi sitä kultaa tulla ihan törkeästi. Ja itse asiassa muutama kerran on tullutkin, niin kuin 2010, kun sultiin siihen Rihlakiveen ja nyt toissa vuonna siinä Kurussa, niin silloin loivennettiin rännejä aika huomattavasti sen takia, että haluttiin varmistaa, että ei varmasti yhtään mene yli. Ja hiastettiin rännitysnopeutta jonkun verran, joskin sillä videolla sitä ei tullut, niin kuin, en hoksannut sitä niin kuin osoittaa. Mutta se on semmoinen, että jos alkaa kovin tulla kulta, niin silloin me vähän himmaan sitä vauhtia ihan sen takia, että saa paremmin se niin kuin maksimaalisesti talteen kaikki. Mutta jos siellä tulee semmoista pikku hitua, mitä tulee Karjalalla melkein joka paikasta, mistä vaan kaivat, niin en mä jaksa alkaa märkkää. Mä sain enemmän semmoista tutkimuskaivosta, niin kauan kun se löytyy se oikein hyvä paikka. Sinun filosofia voi olla eri, ja se on ihan ok, ei siinä mitään. Kaikki tekee silleen tyylillä, mutta ehkä asioita voisi miettiä kanssa. No joo. Joo, eipä tästä ihan kauheasti sanottu. Meillä on muuten, tuli just muistiin, mä laitan vielä yhden linkin toisen tyypin YouTube-kanavalle, joka tässä on suomalainen, joka on tehnyt paljon näitä vermeitä. Sillä on kaikennäköisiä jännejä virityksiä siellä, niin käykää niitä katsomassa kanssa. Ja muistakaa tykätä tästä videosta ja tilata kanava, jos ette ole jo tehnyt, ja katsotaan, mitä tapahtuu seuraavaksi.